Terve! Kuten aikaisemmissa videoissa tuossa mainitsin, niin nyt asennetaan Alstoreen energiakoura risukouran tilalle. Asennus onnistuu helposti yksin, eikä ota montaakaan minuuttia aikaa. Tässä asennuksessa kesti noin 15 minuuttia. Eli sillä otetaan tuosta pikaliittimet irti kourasta. Sen jälkeen otetaan tappi irti ja siirretään se sitten tuohon energiakouran hollille. Tässä auttaa paljon asennuksessa, jos on mahdollista käyttää roklaa, eli sillä pystytään sitten hienosäätämään tuota korkoa, eikä tarvita tuolla koneen hytissä välttämättä sit käydä säätämässä sitä korkeutta. Mutta tässä näytetään se tapa, mikä todennäköisesti tulee tapahtumaan vaihossa sitten niin kuin maasto-olosuhteissa. Eli tässä on hyvä apuna käyttää jonkinlaista tuurnaa ja vasaraa, että saadaan se tappi osumaan sinne sopivasti kohdalle. Ja pikaliittimet kiinni. Näin. Ja tappi on siellä paikallaan, sokat paikallaan. Meillä on oikeastaan asennus tässä kohtaa valmis. Nostetaan koura ilmaa. Katsotaan, että siellä on letkut oikein. Laitetaan akku kiinni tuohon järjestelmään. Eli tässä on kyseessä Farmicon 200 TCE koura, eli siinä on langattomasti toimiva kouran tiltti. Sitten kytketään vielä koneen päähän tuo lähetin. Ja tässä meillä on rakennettu koneeseen tämmönen oma nappisysteemi, eli Farmicolta suoraan tuossa sinisessä kapulassa on oma nappi ja se kytketään sitten haluamaan paikkaan tuohon, mutta meillä on sähköt vedetty niin tuonne järjestelmään, että tämä tiltin nappi toimii samoista nappuloista kuin sulla on noi soikkarit. Helpottaa huomattavasti työskentelyä. Sininen palikka, mikä on tuossa ikkunan alareunassa, niin se on kytketty tuonne Alstorin omiin sähköihin. Eli silloin kun sä painat napista, niin sulla toimii tiltti. Sitten kun vapautat napin, niin sulla toimii kouran muut ominaisuudet. Tässä oli seuraavaksi pieni työnäyte pellon reunan risuja tehdessä. Eli kertauksena vielä, tässä koneessa meillä on käytössä Farmicon 200 TCE, langaton, sähköohjattu energiakoura, minkä katkaisu läpimitta on 200 milliä. Ja siitä löytyy joukkokäsittelykoura, eli löytyy karsintaa, katkaisua ja sitten nuo keräävät käpälät vielä, mitkä nopeuttaa työskentelyä kyllä huomattavasti. Tämä 200 TCE on hyvinkin optimaalinen kourakokoluokka tämmöiseen Alstorin kaltaiseen pienmetsäkoneeseen, mutta sopii myös muihin esimerkiksi traktorikalustoon sekä pienet 1,5-tonniset - 3-tonniset kaivinkoneet jatkopuomilla varustettuna. Se oli sellaista tällä kertaa ja palataan asiaan seuraavan videon merkeissä.